Terve. Terve. Alo, sähän mihinkään? Hallo. Aa. Talvisin lähtee käyntiin yleensä. Kyllä, kyllä. Mitä vittua? Ei voi taksikuski puhunut vittu, kaasupohjaa vaan. No pelästy sinua. No ilmeisesti. Tähän toi yksi taksi jo tohon ja sit se on ovi auki ja lähtenyt menee. Tuohan tuli äsken toi taksikin tohon, mut ei tos kyllä mitään kilpiä näy. Aa. No toimiskohan sit jos mä käytän sen tuolla tallissa. Saattais toimi. Juu. Joo. No mutta sun pitäis nyt kaveri niin, saada ajamaan. Niin, ottaa kyllä että kaveri herää. No ottais sen aika. Joo. Hei, oho. Aukaus. Am. 243 laukauksia no. Auto koululla. Se on ihan tässä meidän vieressä. Niin 249 lähtee. Oisko tää auto vittu? Tota... Pysäytetään. Jätkällä mulla on sulle sitten asia. Vähän... jumalallisia juttuja. Terve! Kuulitteko ton laukauksen äsken? Mitä? Kuulitteko ton laukauksen äsken? En mä ainakaan kuullut yhtään mitään. Saadaanko teidän taskut katto? Joo, tuppa tänne. Nostapa vaan käsiä ylös, niin katsotaan. Tossa just äsken ammuttiin siinä kohtaa, mistä työ tulitte, niin sen verran, että katsotaan taskuista. Okei, niin katsotaan sen verran taskuista, että ei oo mitään hävyttömyyksiä siellä. 24 matkaa tonne ampumiseen. Joo. No, onko minkälainen tuo pesäpallomailla tarve? Tällä kaverilla ei oo mitään. Pesistä pelaile. Pesistä pelaat, joo. Se pitäis ottaa takaluukussa, ettei pitäis ottaa noin tossa taskussa mukana. Joo. Joo. Te ei mitään, niin te ootte ihan ok, niin me jatketaan etsintä. Juu. Moro. Siellähän meni taustalla musta auto. Meni aika niin kovaa, meni. Jos huomasit äsken. Kyllä. Ilman valoja, niin se meni tästä niinku tonne oikeelle. Pitäis käydä katto. No, se pitäis kans löytää. En tiedä yhtään, mihin se olisi voinut mennä jo. Niinpä. Voin mennä mihin vaan. Se oli musta auto, semmonen Bemarin mallinen. Taas. Juu. Ootsko taas Bemar? Sama Bemar. Lepo kattoo, olisiko se toinut tänne. Ei ainakaan näe. Tuolla on joku Bemari. Ei toi on Mersu vissi. No tommonen musta, en mä sen nähnyt. Jätkälä. No. Eiks nyt oo hieno työsuhde auto? Oo. Oh. Tervetuloa. Ei se... Koska toi musta auto tuli tonne sisälle? Pari minuuttia sit. On sit okay. Joku vissiin minuutti sitten. Joo. On se sit mahdollinen. Nonni, sehän on vaikeuksista. Mä en tiedä, kun tossa just äsken ammuttiin ja toi auto tuli just sieltä päin. Minkä heittäis linna. Kuka se auton kuski on? Se on jompikumpi näistä kahdesta tossa. Nyt on aivan kunnossa, kummalle mä annan lasku. Kysytäis vaan. Morjesta. Mitkäs teidän nimet on? Ajoitteko tuolla mustalla autolla? Mustalla autolla? Minä vai? Mikä sisällä on? Kenen auto se on? Ei mitään tietoa mulla. Ei musta auto. Tuo sisällä on musta auto. Mä korjasin just, jos se on näiden auto. Näiden auto. Mitkäs teidän nimet on? Rooni Lehtonen. Tuitteko äsken tuolta autokoululta päin? Joo, meikä tuli. Ei tultu! Työkkärillä tää. Hei. Mitä? Ettekö just ajanut autokoulu ohitte? Ei kun työkkärillä. Ei. Onko näin? Oo. Oo. Tultiin tuolta... Mä oon aika varma, että te ajoitte äsken autokoulu ohitte. Ei varmaan näin, että lyödään veto. Ei viitti, kun lyöminen sattuu ja veto on vaarallista. Se on, mutta ei ihan varmasti ajettu. Ette ajanut. Ei ajettu. Näinkö on? Me tultiin tuolta metsureitten työpaikalle. Lähinnä kiinnostaa vaan, että jos tulitte sieltä työkkäriltä, ei kun tuota, noin, niin tuolta autokoululta päin, että kuitteko laukauksia siellä päin? Ei olla kuultu, mutta ei myös tullut. Selvä. Mä
Haluan, että sä tuli jostain ylinopeudesta sanoa. Ei, kun siinä on laukauksia ollut. Vaan, että jos on nähnyt no. havaintoja. No ei tullut sen. Joo. Sitä laskua saisi. No, hei, ampuminen taas. No se on taas Espoossa, vittu. Se on taas Espoossa. No tää on tää, kun mä just lähdin sieltä. Ajoin tänne, niin totta kai. Kaks nöysy. Oikeesti nyt vittu mennään tekee joku väijy sinne. No niinpä. Vittu kun saatais tiedä, kun se passatti, se sivari passatti otettuu. Mitä no jengi ei ois nähny. Tai sit tota musta sivari Volvoa se rikolla. Ja mut semmonen kato mitä ihmiset ei oo nähny, et niin, oo sivarina. Niin passatti on sen verran harvinainen. Tai sit se, etsit se pukin mersu. Niin, joku tämmönen. Se. Sit se on siis ihan, siis se on ihan mersu. Juu, niin on. Sen kyllä, sitä ei huomais välttä. Se vetäis ihan mustat ikkunat sen vielä, ettei nää sisään, et on poliisit. Niinpä. Joku nyt ajattaa poliiseja ihan tahallaan. Niin ajattaa. Tässä on jotain ihan outoa tässä hommassa. Oho, pysy autossa, meni maan läpi. Mä pysyn, joo. Sitten mennä. No niin, ja tässä on yksi ajettu tällainen. Oikeesti mä en pysty tähän. Ei pysty kyllä läntistä moottorit, että ajaa, menee niin fiilis. Kyllä. Ei teikö pää jumi ajella täällä? Niinpä. Mistä toi taksi, kun tuli vastaan? Olisiko joku liikuttu taksilla? No sekin on mahdollista, mutta... Ei siis 125 vaan taksikin tuli. Kyllä. Ärsyttävää, kun toi tutka ei oo niinku kato mistä toi rekka on. Mitä? Miten se on tonne saatu? Siis se on mennyt tosta yli täyttää. Niin on täytynyt mennä. Jätä peukku videolle, jos tykkäätte. Miten nää, kato tääkin tässä näin. No niin, tää on jos tikkaatte läntisestä moottoritiestä, niin laittakaa peukku videolle. No niin, ja täällä on näitä peräkärryjä löytyy. Näitä ei saisi jättää missään nimessä. Musta on kiva, kun niitä on moottorit jää poikittain. Niin. Tuo jotain jännitystä vähän tähän ajamiseen. Katsoppa tässäkin taas teurasta ja auto. No se on kyllä sivussa. Se on sentään sivu yritetty ajaa. Täällä näin on. Tossa noin on yksi. Pys katsoa ampuminen taas. Mistä päin toi on? Metsurin sahalla. Aja sinne. Ja siellä, sitä sinne nyt päin. Vittu, otetaan kaikki, ketkä tulee tossa seuraavaksi vastaan, niin pysäytykseen. Kato näitä vitua autoja. Se menee aina samaa kaavalla. Ensin menee tonne ja sit paukkuu metsurin sahalla. Kyllä. Ei jumalauta, kato tää on vittu poikittain tuossa ja... Tää tosta, tossa navissa. Joo, mä nappasin tossa kohta. Ei helvetti. Pitääks me ratsia tota... Kaikki pysäytetään. No, mun mielestä kaikki nyt, jota tulee vastaan tässä näin, niin... Täältä metsurista rahaa tähän. Niin, pitäis tossa tähän alas jäädä kollaamaan? Voitaisiin me jäädä tohon. Mut, se on tuolla ylätiellä. Se on tuossa ylätiellä ollut toi ampuminen. Niin on. Hei, toi pikkutie tulee alas tonne, tonne. Mennään vastaan tonne. Se tulee toi pikkutie alas, niin mennään sitä pikkutielle niin, pitkin. Tulee, niin muuta tulee. Niin kato, ne lähtee tota kautta haneen, niin nyt mennään kato vastaan. Niin muuta totta. Herra, päit siinä. Kato tuollakin, kato. Poliisiauto, ei!
Poliisi katollaan täällä. Halo? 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 Onks sä ketään? Mitä tää on? Mikä tän numero? Tää on 249. Eiks oo? Olla. Tää on 249, eiks oo? Oo, oh, on. Tää on... Sairaanhoitopoliisi. Sairaanhoitopoliisi. Joo, niin on. Kinnunen Niemelä. Sairaanhoitopoliisi. Kinnunen Niemelä. Sairaanhoitopoliisi. Ei vittu, tää on Kinnusen auto. Niin on, missä Kinnunen on? Se on, en mä tiedä, onks tuolla autossa. Ei se oo, ei näy. Sit mä oon. Missä se on? Kinnunen taas ollu hyvä kuski. Vittu, kun ei näy tonne autoon sisään. Autos, mä koitan mennä tähän Vakuulle ja kattoo sinne. Vittu, ei näy sinne. Millä tonne sisälle näkee? Ei millään, se on lämmössä paikassa. Oota hetki. Hei. Kinnunen Niemelä. Vena, mä koitan täät repii, jos mä saan jostain kiinni. Mä katon, mä yritän repii tuot jotain ulos, katsotaan mitä sieltä tulee. Joo. Voiko tässä olla mahdollinen joku tapaus, että Kinnun on lähtenyt jonnekin? Oota hetki. Mä koitan täältä käsikopilla vetää jotain ulos, katsotaan tuleeko täältä mitään. Joo. Tältä puolta ei saa ainakaan ketään. Mitä vittua oikeastaan? Olisiko täältä puolta pidetty? Kokeillaan tosta käsikopilla. Katoppa Kinnusen kepsi. Se on jossain tuolla läntisen motarin alussa. Joo, ei sano mitään ID-täkään tähän autolle. Ei niin. Ei siellä oo ketään. 249-243. Laitetaan kattoo sitä sinne. Laitetaan kattoo se Kinnusen sijainti, minne se sijainti. Missä sanoit, että se on? No mitä? Missä sanoit, että se sijainti on? Mä näytän. Laita kepsi sinne, niin mennä. Tuoli, mennään aarena. 243 lähtee aarena tonne Kinnusen viimeisenä sijainnille. Ui vittu, täällä on näitä frekkoja nuri. Niin joo. Tää on ihan vitun vaarainen tää tie. Mut ihme, että Kinnunen, jos se on sattunut, niin se ei oo lähtenyt poliisin hätäkutsua. Mistä se on kerennyt? Se ei oo kerennyt, tai sit silloin käynyt jotain. Kohta meillekin käy, kun täällä on näitä autoja. Niinpä. Kinnunen tietää sen ajotaidoista. Miten toi auto voi olla tossa ja... Kinnusen viimeinen sijainti jossa ihan muualla? Tähän vissiin sijainnista. Tuli muuten Salee toi musta auto, mikä tuli vastaan ja kaksi äijää sai kyyskit, jotka ammuskelu. Nyt olisi niin. Ollut aika, kun olisi voinut tulla sieltä niin, sitä tietä pitkin. Nyt se Kinnusen viimeisen sijainti hävisi. Tosiaan 243 tiedottaa. 249 löydettiin kaiteen toiselta puolta. Itse antisen motarilta oja katolla. 243. Onko ensiapu hoidettu 95? Kuljettaja ei ketään löytynyt autosta ja nyt mennään tällä hetkellä 249 viimeiseen sijaintiin. Kirjoitapa tuohon noille HK-seajille viestiä, että tulee tänne metsurilla ryöstäjä ei ottanut mun puhelinta. Tuohon näköjään metsuria koko ajan ryöstäjä. Kato, ei vittu! Tää on tullut äsken. Niin joo. No niin. Terve! Morjesta. Moro. Onko kolahtanut niin kovaa, että molemmat kädet irtos? Kuule.
Ota tota noin tähän näin tuo hinuri. Halo. Halo, halo, onks valo? Ota hinuri tähän. Että soita hinausauto. Ei se kuulu. Ota, se joo, ota hinausauto. Soita hinuri tälle tielle ja sanoit, että ottaa ihan kaikki autot, mitä näkee tällä tiellä, niin vittuu. Ai nyt joo. No. What? Soitin ambulanssin, mutta ei vastaa. Terve, mitä on tapahtunut? No, en tiedä kuka poliisi tää on, mutta ajo aika kovaa. Ja sit... Oi oi. Mä soitan, mä pyhyn ensihoito. Ensihoito poliisi. Teekö mä tänne poliisi hätäkutsu? Tee vaan. Joo. Hätäkutsu on ensihoidolla. Hätäkutsu on ensihoidolla. Ensihoito kuule. Täällä on loukkaantunut poliisi. Tota noin, toi hätäkutsu on teille. Arne kutsui myös teille, joten kaasupohjaa tänne, poliisi. Ja toi on, Arne on ensihoidolla. Näit sä, mitä tää on tapahtunut? Minä? Näit sä, mitä tässä tapahtuu? No siis... Tuolla noin, mikä tossa on toi mäki. Ensihoito sai jo matkalla. Niin sit siitä ajoi, tai niinku... En tiedä kuka poliisi tää nyt onkaan, mutta ajo. Varmaan Arnena tuli. Ja sit se vetäs näiden aitojen läpi, kun tää lähti Lapasesta tää poliisiauto. Ja sit niin mä ajelin tossa motorilla itse tuolla mun rekalla. Laita peukku ylös. Soiti ambulanssi, mutta ei oo näköjään tullu. Kinnus ajotaidoista. Joo, me kutsuttiin ambulanssi. Joo, tuo ambulanssi on ihan just tulossa. Se tuli aitojen läpi. Osuuks tää auto mihinkään? En oo varma. Saatto se tohon johonkin liikennevaloihin tai näihin, mutta kun mä olin... Mä näin vaan, että vetäs ohi. Joo! Kinnunen, hyvä ystävä. Joo, tossa oli joku outo homma, tuolla niin tää sama auto oli meinaa katollaan tuolla moottoritien lopussa. Poliisi, ensihoito. Poliisi kuulee. Sitä poliisi on ammuttu, niin varmaan olette aloittanut tekemään... Poliisi ammuttu. Painottute, vaikka sitä ei ole ketään poliisia ammuttu. Siis tässä on kyseessä siis poliisi ajanut ojaa. Tää Arne kutsu oli vaan teille. Ja täällä on poliisi ajanut ojaa ja täältä tarvitaan välitöntä ensihoitoa. Poliisi. Okei. Okay. Ensihoito kuittaa. Joo. Ne luuli väärin taas. Ammuttu. Kuka sanoi, että ammuttu missään vaiheessa? Nee. Viisykkönen kohtas. Ei mitään, mä jatkan matkaa sitten. Joo, morjens. Turhaa mua tässä tarvitsee. Niin. Joo, tota noin, niin hänellä on ilmeisesti auto lähtenyt Lapasesta ja... Joo. Ei oo varma, että onko osunut johonkin tolppaa tai johonkin, että Aarne kutsulla on ollut, että kuitenkin varmaan ollut jonkin verran vauhtia. Joo, vissiin on ollut kyllä, että... Kyllä se tuota... Tajuton on, että... Pitäisikö elvytys aloittaa?
Aloitanko elvytyksen? Juu. Aloitellaan. Painelu elvytyksen. Tää varmaan ottaa tuollainen hinaus myös tälle poliisiauton. Joo. Siitä saatais kinnun ja saatais vähän saikkua ehkä. Joo. Totta annetaan se tohon lanssille, kun se ottaa jutun. Juu, juu. Kannetaan se lanssille. Suoraan vaan. Voikos mä jatkan matkaa vai? Hei, mennäänkö tuonne tuota jatkella? Ootahan sekka. Joo, minne? Metrisahalle, siellä joku meinaa ryöstää. Joo. Mä soitan sille tyyppi. Mennin väärään autoon. Joo. Mä oon varmaan mennyt 249. Mennään tonne. Mennään sinne niinku tukipartti. Ei, mikä tossa on poliisi tossa? Hetkinen. Tää on 94. Tää on vakiin. Otetaan me matkaa, se pärjää. Joo, ei mieti vaan, ettei oo kolaroinut. Kato, kun tossa oli aika pimeä vaan paha kohta, niin... No siellä on joku, mä soitan. Vittu, kun ei yhtään tiedä, mitä täällä tiellä oikeesti tulee vastaan, niin jännittää kyllä niin helvetistä ajaa. Meikä pitäis tuo pitkin pianarta ajaa, niin tietää, että siellä ei varmaan mitään tota noin niin vastassa, kun ajais tuo aina reunalla, kun hengittää aina keskelle tietä kaikki, että se olisi tuo yksi rekka tuolla puuskassa, niin... Hei, ampuminen, mistä ampuminen on? Mistä ampuminen on? Se on taas siellä autokaupalla. Kuuliksä? Se olisi taas siellä autokaupalla ampuminen. No niin, täällä on taas meininki. Ihan hyvä ja kohillaan. No niin, täällä on teurastajan rekat vinossa. Ei kuule yhtään, jos puhut jotain. Kuuluuko nyt? Kuuluu. Joo. Mitenhän se tota noin se 249 oli siellä ojassa? Sitä mä en vaan tajuu. Sitä mä mietin kanssa. No toinen 249 oli kuitenkin tuolla. Oli, missä toi oli toi Kinnun. Kinnuselle taas sua saikkua. Ei taas. Taas. Mennäänkö tätä pikkutietä pitkin koittaa sinne paja ja tota noin ja katsoa, että joku tulee vastaan, niin... Joo, pysäytetään sitten. Jep. Kato tätäkin vasemmalla. Harvoin näkee. Kyllä. Tolleen saa. Sä sanoit tota tuolla Metsurin sahalla tällä hetkelläkin ryöstelee punaisilla pohjavaloilla oleva tämmönen vähän kulmikkaampi auto sellainen. Eli täällä. Elikkä taas joku Ladan näköinen. Ei vähän sen tyyli. Vähän niinku Sentinel M3. Semmonen vanha. Me kuulemme kasvot, jos on punaiset pohjavalot. Niin täällä pitäis olla. Niin täällä ja sitten teurastama. Hei, tässä on kuollut tyyppi. Niin muuten on. Ja sä mene tonne pajalle. Joo. Ensihoito poliisi. Terve. Kuka sä oot? Ensihoito poliisi. Morjes. Moro. Onko sulla jotain tietoa, miksi tuossa on kuollut ihminen? Tai tajuto?
Siitä ei oo kyllä tietoa. Mä just hain toi oman tavarat tai kasasin puulasti. Okei. Mut sä näin tätä epäyttävää toimintaa? Joo. Näin tuossa mustan henkilöauto, missä oli pinkit pohjavalot. Se täällä pyöri ympäriinsä. Mun kaveri lähti viemään rekkaan noita puita, niin se jotain ei ole lähennyt sitä jahtamaan. Jatkellaan. Missä se on? Jatkellaan kuulla. Siitä autosta ei oo enää tietoa. Ei tää aie erää kuin mihinkään. Tää ei oo ensihoitoa tarpeeksi. Nyt se maatu. Ja sitten toi mun kaverikin kyllä lähti sitten. Juoksi vähän eteenpäin mun tästä jo. Ketä täällä tietää. Ja kun on mun tästä tuolla pakkaus, missä pakataan noit puit, niin siellä on joku tyyppinen. Ei musta auto, missä on pinkki tai punaiset alustavalot. Mitä sä kaivat pesaria käteen? Hetkinen. Miks sä otit pesarin käteen? Niin. Halo? Halo? Halo, dude. Mitä? Mitä sekoilet siin? No, piti painaa A-lihasta, niin on ollut läpi. No, että pesäpallon maa löytyy. Juu. Mitä sä siin pesäpallon mailla on? Niin, mitä sä siin meinaat tehdä? No, siis mä tänne kutsuin poliisit, kun se auto tossa pyöri ja oli, odotin. Ja ihmettä, että tuleeko tänne, meinasin just lähteä, mutta en sit lähtenyt, kun näin tein. Okei. Ai sä oot se ilmo? Joo. Joo, mä ilmo. Mä taisin jutella sun kanssa puhelimessa tässä. Joo, puhuit. Joo, okei. No sit meillä ei mitään. On näet sä mihin ne meni nyt? Mun mielestä lähti Espooseen päin se auto. Okei, lähdetään käymään Espoossa. Joo. Akusessa on siis musta auto, jossa pinkit tai punaiset alustavalot. Ryöstelee porukkaa. Vittu, vähän pelästyin, kun yhtäkkiä ei ottaa pesismailan kädestä käteen. No, se oli eka refleksi. Niin oli, mutta nyt ootte pelästyin. Kyllä. Tää tuli jo silleen, että tuppiako taserillä läväyttää kohta otsaa. Niinpä. Ensihoito kuulee. Tuolla oli mies aikaisemmin maassa, mutta se maatu. Ei mitään enää, poliisi. Tämä kuitti. Helvetin 1-2-1. Mistä lähdetään etsimään? Pitäisikö ensin haravoida nää kaikki tiet tässä? Joo. Tää käy vaan sitten teurastamoon. Pitääks täältä rundi ja sit teurastamoon ohitteen ja... Ampuminen. Missä tuo teurastamo. Mene sinne. Kaksi ampumista näkyy tuolla eteessä päin. Ei. Niin näette napissa. Pakko olla autosta. Niinpä. Joo, autosta. Tuo tulee kato koko ajan. Nyt jää vittu kiinni. Juu, nyt jää kiinni. Autosta ampuu. Tuolla menee auto. Siinä on. Pysäytä. Vittu, nyt jäi kiinni. Tää on se, joka on ryöstänyt. Ja 243 mahan ne takaa jo. 243 takaa jo kyllä. Sehän on joku vittu kidnappattuna. Sehän on joku kidnappattunakin. Olisiko tukipartio tähän takaa jo? Tässä siis punamusta varneilla, punaisilla valoilla. Tullaan itästä moottoritietä Espoossa ollaan tällä hetkellä muilla, mutta 243. Ja näyttää, niin että vielä. Siellä olisi takapenkillä sidottu henkilö. 243. Meillä bensa. On meillä. Yli puol tankkia. Tai puol tankkia. Pitäisikö pyytettiin piikkimattoa laittaa? Vois esimerkiksi vauhittaa jo kovin kovaa tällä hetkellä. Niin voitais pyytää. 243 kyselee, että onko mahdollista laittaa tänne läntiselle niinku tonne Helsinkiin päin, niin piikkimattoa jossain tuolla 243. Toista kyllisellä. Onko mahdollista ysivisen osa laittaa piikkimattoa läntiselle moottoritielle? Onnistuu. 243. Joo.
ollaan tänne, me ilmoitellaan näet meidät kartassa, niin tota näet sitten ilmoittelussa 2-3. Tullaan Espoosta päin, ollaan ekan sillan kohdilla 2-3. Piikkimatot. Kaksenne kolme, autossa on kaksi henkilöä. Ne ampu. Ne sanoi, ne ampu. Ne kuulin. Joo, tää on ihan varma keissi tää. Niin joo. Ei oo enää. On se. Kato, äsken oltiin asfaltilla. Niin totta. Ai niin totta. Ja 954, ootko missä päin? Käännytään vasemmalle, moottoritietä itse asiassa pois. Mennään Vantaalle päin. Auto pyörähti. Joo, mä oon sudista. 954 tulee apuun. Juu. Oliko se ase äsken? Joku se olisi tähden aseella oikealle. Taisi tähdet. 243 nähty autossa ilmeisesti ase. Mun mielestä tähtäis oikealle aseella. Pistoolisilla pitäis olla 954, ainakin ilmoittajan mukaan. Pitäisikö me pystyä jotenkin pyöräyttämään hiljaisemmassa vauheessa? No nyt on aika isot vauhit, silloin ase, niin meidän pitää jotenkin yrittää se vaan saada pysähtymään ja aseella käskyttämällä. Mä otan kohti tekkiä aseen sitten valmiiksi. Joo, suoraan vaan jos sulta joku tukiase löytyy esim. Niin... Joo. Ei millään taserille enää. Ei. 954, ootko missä päin? Tulossa läntistä motaria kohti sitä pientä kaupunkia ennen Vantaata, 954. Sanoiko se itästä? Läntistä. Sitä pientä kaupunkia ennen Vantaata. Varo sitten, koko moottoritie on melkein pommitettu. Kaiken maailman rekan nuppeja sun muuta. 243. Kato, se lähtee taas lapastoon auto. Niin lähtee. Kuvettiin 94. Vittu, et tuli superautokombo. Niin tuli. Ja vittu, kun olis kolmas partio, nyt on toi laiton maahan tuolta auto. No niinpä. No tää on nyt prioriteetti ykkönen. On. Tuos vähän Coca-Colaa, on niin tyys takaa jo. Ei nää karkuu pääse millään. Ei pääsekö. Kuumotellaan vähän näitä peräänkin. Joo. Oletteko me Espoossa nyt ihminen? Ollaan Espoossa. Espoossa ihan juuri. Kui, siis Espoossa ollaan. En tiedä paljon, jos teidän äsken mieli vähän pökätä. Niin, sekin mieli on. Oho, katsos mikä täällä on. Oho. On Espoossa nyt 954. Läänti Espoossa 954. Varo siinä on. Ilmoittelee, että tossa tota, vähän niinku roadblocki tehty, me ollaan teurastajarekoille Espoon teollita. 954. Ja toinen roadblocki on autokaupalla, 243, eli varovaisuutta. Oikin molemmat läänti Espoossa 954. Tuun ohi 94. Ja varo tosiaan kuljettajalla on ase, että melkein katsis pysyä ehkä auton takana 243. Pidän etäisyyttä ja pysyn täällä edessä, ja se pystyy ampumaan kuitenkaan läpi. Tulee superauto sitten ohitte tietysti 243. Mä sain just viestit, joku eleekö seuraa meitä. Niin vissi seuraakin. Just sain viesti. Joku toinen kaveri olevina ne sanoi niin. On ilmoittaja. Ja 243 ilmoittaa, että joku eleekö kuulemma seuraa myös meitä, jos se saattaa olla myös samaa porukkaa 243.
Vedetäänkö tunnelissa pitkin, niin saadaan mahdollisimman vähän vaurioita? En usko, että kannattaa pitata, kun siellä on panttivanki siellä ilmeisesti autossa. Eikä sitä kohta bensa lopu, 2-4-3. Joo, mulla on melkein täyspankki yli siellä. Mutta se tuontiauto tulisi just vastaan 2-4-3. Tää on tärkein kysymys. Kyllä, harmittava homma. Vauhti alkaa putoamaan yli siellä. Huus ikkunasta, että hänellä on panttivanki, älkää tulko noin lähellä. 2-4-3 tiedottaa huus ikkunasta äsken, että hänellä on panttivanki, älkää tulko noin lähellä. Ei päästä kääntyä tuolle hiekkatielle ainakaan. Ei päästä. Mennään sinne blokkiin. 2-4-3 blokkaa tän tien, ettei se käänny tänne hiekkatielle. Yritetään ohjata ainoastaan isoja teitä pitkin koko ajan 2-4-3, eikä se kohta bensa lopu. Pitää olla asiakaan. Tää on ihan hyvä tie, jos loppuu, ettei oo paljon simppeliseisyisiä. Kuitti tällä. Tämähän menee muuten umpikujaa tää tie itseasiassa 2-4-3. Niin menee 9-5. Mutta meillä on hyvä chance. Valmiina sitten heittämään ympäri 9-5. Siellä on vene kyllä luultavasti tuolla sisällä. Käskyttämällä. Mitä tää vetää tää? Aseet käteen käskyttämällä. Poliisi, pysähdy! Ota veneä perään. Mikä vene? Mikä vene? Mikä vene on paras? Joo, mikä vaan, mikä... Menkää perään mikä maan vaan. Päälle. Mereen. Vittu! 2-4-3 päälle mereen. Pääskö joku perään? 9-5-4 perässä, mutta ei oo näköyhteyttä vielä. Niin paljon sumua ei näe. Vittu miten kylmä. Ne on rekkareit siinä autossa eikä vissiin mitään. Aika vittu. Äkkiä se kyllä veneen sai tosta rannasta itselleen 9-5-4. Älä muuta sano. Vittu mä sanon, pääs karo. Tota noin niin, no tää auto on helppo tunnistaa. Tota kenen noin toi? Niin, ei tiedä kun ei oo kilpi. Mitähän mun vittu piti sanoa tosta? Niin, että helvetti jos tän tajuta painaa tossa kato ohitte hiekkatiellä ja tänne poikittaa eteen. Niin. Ei tajunnu. Niin. Ei oo sun mitään paikka mihin mennä, mutta no. Joku laittoi, et eiks Vagin oo kuollu? Joo, ei oo näköyhteyttä, palaan takasin. 9-5-4. Kuitti tästä 2-4-3. Tuisko se tänne takas, mihin se menis? Ai mitä? Mihinhän se tyyppi menis? Palaisiko se tänne takaisin vai mihin se tyyppi menis? En tiedä yhtään. Katsoisiko hän karottaa? Kun ei oo muuta oikein tummia kuin Espoo. Ja Vakin on tuolla toisessa paikassa. Ollaan tässä. Hetki. Ampuminen. Asekaupalla ammutaan. Kyllä joo. Pitäisikö me lähteä sinne jos? Niin, tossa on vittu nyt panttivankin tilanne vaan. Takavarkoilla toi auto muuta. Suri sahalla ammut.
94 käy kattoo, täällä on joku iso vene vielä keskellä lillumassa 94. Kuitti. Pitäisikö se ihan poliisin takavarikoidettua auto? Joo. Se olisi kyllä hauska se, että jos poliisi takavarikoisi auto, niin sitä autoa ei saisi ikinä muultoon takas, paitsi poliisiasemat niin hakemalla. Niinpä. Ei näytä olla ketään, vaan ketään kyydissä. Tuutteko tekin katsomaan, että mikä tää on, niin siviseli? No, meillä ei ole tässä venettä 243. Mä voin tulla hakemaan teiltä. Tai no joo, voidaan me tosta ottaa toi yksi kumivene, mikä on parkissa 243. Käydäänkö kattomassa? Täällä. No tossa toi vakiin tuleekin jo vissi. Joo, niin tuleekin. Kävit sitten uimassa. Joo. Kävin uimassa. Olivas muuten ihan perkeleen nopeasti napattu vene. Kyllä. Joo. Pitäisikö tosta vähän keskustella? Hei, vene vasemman, vasen, kato, siin tulee. Vasen, joo, vene. Tässä tää on, Poliisi! Poliisi! Tässä, siinä se on. Saako veneestä muuten ampua? Vittu, voisko tuo moottori ampua, menisikö se paskaksi? Voisko ei varmaan uskalla kyllä tässä. Vittu, se olisi tullut just sen autolle takaisin hakemaan sitä. Niinpä. Oi helvetti, tyhmä Jonne. No niin, joo. Mä menen vähän sivuttaa näitä, kun hyppää niin perkeleesti. Juu, menen vaan. Kaatuu vielä. Vittu, vuoden takaa jo. Sillä on varmaan jo perisaika kun lopussa, kun se kiertää nyt olla paljon kauan kuin minä. Kyllä. Kyllä popcornia tähän näin, niin tää on kuin jotain leffaa kattois tämmöstä tota noin kunnon takaa jo leffa. Millä se hyppii tolle? Vittu, se olisi just palannut autollensa. Pitääkää kiinni. Vasemmalle. Ei. Mihin se on menossa? En tiedä, varmaan Viro. Tallinna on otta. Ryhmyreis. No nyt voikin päästä karkuun. En mä päästä, mutta kun nää hyppii niin perkeleesti näissä alle. Hyppi perässä. Kaadutaan vielä. Ei tää mihkään kaadu, hana pohjaa vaan. Kumivene pysyy pystyssä. Tuo Viron rannikko kun näkyy tuolla. Taitaa olla. Pitää pitää kohta virolaisit vähän tukea. Me vaan lähemmäs jos pääset. Yritän vaan pysyä siinä ihan vittu mahdollisimman lähellä. Ja se ampuu. Ei se nyt vittu osu. Tää mietit mikä rönkytys tässä on. Niinpä. Chanssi osumiselle on joku 1 000 000:sta. Se on vielä pistooli, niin tu tekis mieleen ampun reikässä, niin se menee kylkeen. Mene vaan vasemmalle vähän lähemmäs. Jätkällä voi kokea. Paljon meillä on bensaa? Aika vähän. Niin on niillekin. Mist tiedät? No kun eihän näihin tuu paljon bensaa, kun nää vuokrataan. Ettei pääse karkuun. Ne ampus. Verran nyt meni kiinnostavaksi tää homma. Mitä ampus meitä nyt tota? Ui suoke! Ui se. Päin tulee saatana. Pitäisin kokeilla ampua. Ota tutkalla vähän lukemia. Vähän hankalaa on kyllä ampua, kun niin on toi panttivankin. Totta. Se on liian riski. No liian lähellä. Jos
Pääs lähelle, mä koitan huutaa, että pysähtyy. Onks teet muuten bensakannuu kellään? Oo oh, ei. Jatkana vaan. Okay. Joo, minkä mä tankkasin silloin sille yhdellä. Onks vakilla bensakannu? En oo ihan varma. Kannu varo, mutta en tiedä, onks siin bensa. Ei silläkään kyllä pitäis olla paljon. No ennen kuin bensa loppuu, niin joutuu mennä kyllä rantaa takaisin. Mä en mennä täältä asti ui. En mäkään. Mennään hypotermia, tulee ennen sitä. Tarvitaan kyllä jostain ensihoidosta apua tähän tai jotain, mitä ennen jäädä. Kohta loppuu bensa. Mikä on kohta loppuu? Niinku ihan milli, tai taitais olla bensaa jäljellä. No nyt sit mennään tonne rantaa päin. Ja litran per. No niin on noinkin menossa. Niin mene vaan lähemmäs rantaa, mene vaan lähemmäs rantaa. Mene vaan ihan sinne rannikolle, rannikon tuntumaan. Yritän kovasti. Nyt nää kipinä. Joo. Kato, mennään vaan täällä rannan tuntumassa, kautta, koska niitä loppuu. Mennään vaan takas sinne päin, mistä lähettiinkin. Koko ajan. Tuolla on markkeri. Me vaan ihan rantaa pitkin kukaan sinne, mistä ollaan lähetty. Varoneet. Ne yrittää samaa. Ne yrittää ihan täysin samaa. Kyllä. Jep. Joo. Ja mieti vaan, ettei vaan vittu... Niin joo joo, mä vaan sitä, ettei vaan vittu pääse haneen. Tää pomppii ja tää yrittää käännellä, niin tää pomppaa toiseen suuntaan. Joo, ymmärrän. Ei tässä on niinku bensaa ollenkaan, siltä tää menee eteenpäin. Mä en nyt oikein... Mun aivot ei pysty tähän. Oita uus vene, oita uus vene. Vittu miten kylmä. Isotana. Laita vaikin sunkin auto lukkoon. Mä koitan saada nyt näköyhteydys sinne. Siinähän ne ei ku oiks vaki kun lähti siitä. Se olen minä ysivitne. Ne on täällä isolla laivalla täällä takana ysivitne. Tää hylätty laiva täällä 94. Ota jätkänä mun kyytiin. Lähti liikkeelle taas 94. Mikä se veneen nimi on? Onks toi Dingty? Ota se vaikka. Aivan loppu bensa 94. Jätkä vähän. Yrittää rynnätä päälle 94. Tuolla menee. Onks sulla paljon bensaa? On tässä melkein puol tankkia. No toi on pihuto. Toi niin vittu oikein bensaa on. En tiedä, kun ei oo vaihtanut veneet. Selkeästi yrittää tulla takaisin päin. Nyt niin ei voi olla enää paljon. Käytiin ympäri, tulee täältä kohti sisään. Vittu, 2-4-3. Vittu on pää jäässä, vittu kun saisi se pipon pää, on pää niin jäässä, vittu. Sen takia kato, vagin olisi pitänyt saada se auto, kato, lukkoa, ettei nää vittu lähde vagin autolla. Totta. Mä laitan. Kuolla. Nyt tais. Ne tais kuolla tuohon veneeseen, hyppäsi aallosta niiden päälle. Hengissä se oli syysnellä. Tähtää poliisi aseella. Vittu ui nyt, mitä tää ei ui?
Taas te teidän vene ysiselle. Torri ysiselle. Mä antaudun, vittu! Ruffa! Antti, vaan me ei taida selvitä. Nää ois vittu kuollut, kun mä hyppäsin veneellä noiden pään päälle. 243 lähtee tulee uusimmalle tehtävälle. Ota nyt. Kuitti. Ilmoitelkaa, jos tulee Vantaalle päin, koska 602 on täällä Vantaalla. Sinne päähän ne aina tulee. No okei, okay, kuitti. Onko se tota se sama toimituspaikka tuo sitten? Tuotiauto. Varmaan. Kuitti. Mä menen sinne kohta passiin 602. Ota nyt vittu se! Uskomatonta. Mene nyt vittu siihen aseeseen. Tää on hidas kuin nälkävuosi. En tiedä vittu, onks ne kaikki mukana, mutta... Päästään nopeammin varmaan täältä kuin tuota... toista kautta, niin tonne autolle. Niemelä, ootko autolla? Oon. Niemelä. Joo, laita markkeria. Mä laitan. Mihin päin liikkuu? Pohjoiseen liikkuu. Sitä sampuminen olisi. Ei, se 602 lähtee tuota... Mennään toimituspaikalle passiin. Taas on sampuminen. Niin ois. Ois koko ajan ampumisia. Joo, itästä motoriksi menee. Joo. 243 tulee itästä moottoritietä kohti Vantaata. Kuitti. Mä sanoin, että lumimyrskyn jälkeen tonne, niin... Toimituspisteiden matkalla. Joo, pidä kiirettä, menee vissiin aika pitkällä. Menee ihan hitoa pitkällä. Kiilsa meidän edellä. Ollaan 1,5 kilsaa sen takana, 243, ollaan Vantaa ohitte jo menossa. Kuitti, 602 on tällä hetkellä tota, täällä toimituspisteellä ja odottelee täällä. No tosiaan, tostahan tuli törkeä petosko toi oli, mitä tuolla kattelin sähköpostia tosta autosta. Kyllä. 602. Hetkinen, onks tässä oikealla? Hetkinen, minne se menee? Mitä tekee? Missä menee? Siis 602. Se kääntyy jonnekin oikealle, se menee noin pikkuteille. Näetkö sitä kartassa? Nää, mennään tonne. 243, 602. Se kääntyy... 243, se kääntyy pikkuteille jostain tässä Vantaan kohdalta oikealle. Etitään sitä tällä hetkellä, katsotaan mihin suuntaan se on menossa, mutta pysy vaan siellä. Se menee tonne umpikujaan. Jees, se menee nyt sinne venevuokraamolle päin. Joo, kuitti. Siellähän on yksi toimituspiste, eikö se oo? Olettaisin, että koittaa jotenkin hämätä. Meni vasemmalle. Ei, nyt hävis. Niin kun se myi sen. Jahas, yhteisvenelle. Kohde henkilö myi ruutamimia auton. Tässäkö se myydään? Kuitti 602. Tässäkö se? Tuolla on henkilö. No niin, juoksee. Mennä 602 matkalla. 243 luo. Sosi puskas. Pysähdy. Hyppä ulos.
Kohden henkilö juoksee karkuun. 954 kuulet. Tulisitko asemalle hakemaan minut, Korhonen? Poliisi, pysähdy! Toki 954 olen matkalla. Mene vaan lähemmäs, ei ota taser noin kaukaa. Poliisi, pysähdy! Poliisi, pysähdy! Poliisi, pysähdy! Kohde henkilö kiikuu sinne kaksi. Ei, juoksee karku edelleen. Se kaveri tuli noutamaan, kaveri tuli hakee. Tuliko se autolle sinne 602? Tuli, lähtee karkuun, Bemari tulee. Jees, 602 vastas. Mennään nopeasti. Että mä en osu sieltä teiselle, sori. Juu, en minäkään, vittu on mun ihan päin vittua tossa. Törmäs poliisiautoon 602. Ihan vitun pitkäks toi mutka. No niin, no niin. Piti puhu radioon, niin kuuluu vaan pii pii pii. Joo. Kaksi, neljä, kolme, eli Sinipukunen on tää auton varastanut mies. Nyt menee vähän mielenkiintoiselle reiteille. Menee tällä vasemmalla, kääntyy oikealle 602. Mennään perään, kyllä me voidaan mennä tosta perään. Joo, pellolla voi ajella. Niin peltoautojakin on, niin miksei vois pellolla ajella. Kyllä Skoda menee. Ajaa aidasta läpi. Miks se oikee vasemmalle? Lähetään vasemmalle. Kyllä on kaksi. Vasemmalle, käänny vasemmalle tästä. Lähetään itästä moottoria tuota etelään päin. No, itästä moottoria. Vittu päästä tästä. Ei vittu, ei päästä kaiteen läpi. Voi vittu. Koitan ajaa vierelle ja käskyttää. Mihin päin ne meni? Tonne stadiin päin? Etelä. Missä päin menette? Käännetään, mennään nyt niinku Vantaalle päin. Kato markkeri. Maastotietä, junaraiteiden vieressä, 602. Korhonen 954. Tossa on uusi markkeri. No, eli vittu ajattelin, että tosta olisi päässyt jotenkin tuo näkyy näköjään. Sitä vastaan, menet tästä. Juu. Päästään vastaan. Juu. Tosta menee joo. Me päästään vastaan. Me on nopeet. Ja mehän ollaan. Hyvä. Ellei nyt käänny tonne ihan tonne ranchiin. Saavutaan Vantaan keskustaa päin. Tosta. Ui vittu. Jatketaan vasemmalle. Me vatko tonne. Juu. Jatketaan myöty perään. 2-3 on teitä lähellä. Laitetaan ajaa se ajaa aidoista läpi vieläkin. Ollaan nyt tämmösen trailereitten pihalla tässä. Ajetaan ympyrä. Tuolla se vasta. Tuo, jos on oikea kuva. Tuo näkyy. Bondi käännös. Näyttikö se keskareen ikkunasta? Auto savuttaa. Joo, savuttaa. Joo, odotellaan, että pysähtyy ja otetaan sitten vaan kunnolla kiinni. Tarvittaessa käytetään sähköä. Selvä juttu, kaksi ja kolme. Mitä vittua toi superauto teki? Tarjotu keskitytään E2, mutta jos ei kuuntele, niin näitkö? Sähköä. Näin. Onks sille kolme, tuo tuli superauto äsken vittu. Yritti ajaa kylke. Kuitte. Pysä. Tai, no, poliisi! Mä lähetään kuskin perään, 602. Ota auto, ota auto. Poliisi pysähdy, poliisi pysähdy. Koskaan! Niemelä ottaa auto. Poliisi pysähdy. Ai Niemelä auto. Poliisi pysähdy. Ottako se poliisiauto? Täällä se tulee, täällä se on.
Toinen kiinni. Kuitti 602 takaa ja vielä tätä B-maaria. No niin, minkälainen projekti sulla oli? Se hoito eli no, auto, auto, oma auto oli. Aja. Koit meinas mennä maastoon, mutta ei meekään. Ajaa miten sattuu. Kävi vähän kipiä. Takaajo jatkuu tällä hetkellä. Mennään Vantaan sattu? Lentokenttään päin. Kaikki ole. Ajetaan Vantaan lentokentän oikealla puolella tämmöstä hiekkatietä. Vie tää tota noin tohon poliisilaitokselle Vantaalle ja sit tullaan... Joo. Me heitetään tää Vantaan poliisilaitokselle, me tullaan kohta sulle jeesii sinne. Poliisiin, yksi yksi. Onks täältä puolta kun menee sisään? Joo, vissiin täältä. Ei oo. Ei kun pitää. Pystyykö vapaa partio tota vastaamaan tohon ensihoidolle? Tällä hetkellä vauhti hiljainen, pysähdy. Ei tappa vittu äkkiä toi putkaa vaan ja tulla sit jatkamaan. Poliisi! Ensihoito Helsinki 1-1. Jäikö se mun kaveri kiinni? Poliisi kuulee. Kato sen nimi. Venaaks sä hänen kanssa tässä jos mä käyn tossa... Sopii, sopii. Jes. Marttila, ootko missä päin? Juokse häntä takaa. Kuka teki hätäkutsun? Kenen hätäkutsu? Ysi 54 ei oo hälytettävästä tällä hetkellä, että hätäkutsu tuli tästä vähän matkan päästä, mutta en pysty menemään 54. Mekin ollaan kiinni tehtävässä. Vakin, mä oon ihan tässä sun vieressä. Tulli on jo matkalla 94. Ota 94 ja lähet tonne hätäkutsulle 94. 243, voit mennä tonne hätäkutsulle. Kohdehenkilö kiinni. Tota, jätkälä Niemelä. Ei jätkälä kuule. Ootko tulossa hakemaan meikäläisen tästä? Mä jätin tähän näin. Tää. Joo, tuun. Nää on kiinni tota noin kaikki. Ota tää rekkari ylös. Saatko kirjoitettua ylös? Vittu! Ai, tuu, joo, ai, saan kirjoitettua. XZ David 317. Kuitti tästä. Joo. Tuottois kundi kans tohon Vantaan poliisiasemalle, niin kirjataan siinä molemmille. Oliko 367? 367 oliko Niemelä? Ootas mä varmistan vielä. Mulla on nälää. 317. XZD317. Tota henkilökorttia tai mitta. Poliisi! Ensihoito Helsinki 11. Poliisi kuulee edelleen. No nyt vastasitte ekan kerran, mut kiitos kun tulitte. Juu, löytyi kelakortti tän taskusta ja Reima Yrttiaho. Joo, ei jatka. Mitään. Viiä se siihen Vantaan poliisille. Mä otan tähän hinauksen tälle autolle, niin viiä Vantaalle, yes. Kirjataan sakot, että törkeä petos ja avunanto siihen. Joo, kenelle tää auto kuuluu? Kuuluu varmaan ihan Reimaa. Minulle auto kuuluu. Et sitten